Moro! Mitä äijä? Mitäs täs? Lukas Rokkanen, tänään tuli YouTube-kanava ulos. Kyllä, käykää tsekkaamassa. Tota noin, mitäs vittu me tehdään oikein? Niin. Nälkä on kova. Tänään lähtee 10 tonni haaste, 24 tuntia aikaa ja... Tai päätettiin nyt tämmöistä tehdä, kun sitä pyydettiin muutaan otteeseen ja... Meillä tää itse kilpasyömeri Lukas Rokkanen tää mukaan. Ja Lauri Suominen. Lauri ei kyllä, Lasa ei ole koskaan sanonut ruoalle ei. Täältä otettiin Lasakin messiin, älä nyt tommosia näytä. Äijä Lasi, kuinka paljon? No tämmösen syö skiflaat pussissa on semmonen vähän rapia 900 kaloria. Että niitä saa muutama vetää ja vähän karkkia ja muuta. Meillä on tässä vähän erityyppiset lähestymistavat. Mä ajattelin vetää tämmöstä hiilaripommia, ettei menisi kroppa ihan niin tukkoon. Ja Lauri sit nauttii vähän nestemäisempää. Koppa kaljaa ja... Maitokaakaat sun muuta. Meitsi otti kans maitokaakaa vähän karkkiin ja aika sokeripainotteinen. Mutta tarkoitus olisi kuvaa tämmönen 24 tuntia, mitä me sitten tehdään. Huomenna varmaan kiässiä täytyy vähän heittää siihen, että sulaa noi roskat tuolla mahassakin. Ja semmoista. Lähdetään tästä toteuttamaan tätä. En tiedä mitä tästä tulee, mutta voi olla, että kuolema tulee koputtamaan oveen lopuun. Diabetes tai suolitukos todennäköisesti. Oi jumalauta. Seuraava videosta tyksistä. Kyllä. No, Lasa. No? Onks jotain mietteitä? Ei. No, nyt. Tän jälkeen 1250 nyt tähän ensimmäiseen. Kauas tässä on menny? Puoli tuntia. Puoli tuntia vaan. Niin. Tänään vedetään semmonen 4-5 tuhat. Niin huomisesta. Kevyt iltapala vai? Huomisesta tulee helppo sit. Kyllä mä lähden ihan samalla taakkalla, että mä vedän tohon vielä vähän jädeä ja pullaa ja karkkeja iltapalaukset. Jos saisi semmonen helpon 4K tiputeltua tänään, niin sitten easy kutona huomiseksi nää jäljellä. Jos tänään tiputtelee tähän 3-4 tuntia 4000 kaloria. Ei se mikään kiire, kun huomenna enää on. Joo, ei todellakaan. Sä et rakasta ruokaa, Lukas. En. Nyt tulee yksi herkkukaapista. Lukas on rehellisesti puhunut tästä varmaan 2 viikkoa nyt. 2 viikkoa mulla ja Lasa on tehnyt kaikki suunnitelmia ja muuta. Itse on vaan epäröinyt tätä koko hommaa. Lasa nyt on ihan hyvin tullut mukaan. Tässä on sit sellainen, että tää saa kyytiä aika vikkelä. Tossa kun 1100. Sitä luokkaa jo, 1100. Mut tonttia. Pahaa. Sit kun ollaan nää välipalat syöty, niin heitetään pikku dartsiskalla. Kuka olet ja mitä teet täällä? Saku ja tuli heittää likkaa. Saku poikone. Tunnetaan Suomen kovin forehkäsi. Mihin vittu sun maha on mennyt? Se tippus tossa forossa juhla. Oi. Se siellä vaan syödään, jumalauta. 3 tonnia down. 2800 down. Sijat. Ei tullut vittu missään. Mulla täällä on 7 minuuttia. No sit se on se. Sitpä on pitänyt jompaa kumpaa. Mulla oli... Saku on kyllä hävellinä kovin noin dartsin heittäjä. Mitä se... Kyllä heti Mikä sun numero oli, Saku? 18. Öitä. Kotimaasta tulee myöskin nämä korkkut. Mihin se meni? Kiinni.
Se on syy kiinni. Meillä on kohdalla podia. Kato, mikä gruppi! Mitä hittoa? Sehän te ette molemmat nyt nelot koko ajan. Sinne meni suffelit. Ja siinä on tältä illalta meikäläisen kokonaistilanne, eli siinä on Giflar-pussi, suffelipussi, kokis ja sitten Ben & Jerry's. 3117, se on ihan hyvä tässä vaiheessa. Pojat pääsee vähän sulattelemaan tämän dartsin merkeissä. Noin, kellokin löi yli puolen yö ja... Noin. Pieni yöpala tähän iltaan. Noin, sinne tipahti iltapala. Tähän iltaan meni nyt semmonen 4080 kaloria, et vähän vajaa 6 kiloa jäi sitten huomiseksi jäljellä. Siis mitä hittoa? mä luovutan varmaan huomioon aamulta hommaa. Et luovuta. Tässä pelissä ei maalista luovuttaa. Mitäs Lassi? Mä luovutan sen dietillä. Voiko sen dietillä pari kuukautta? Paljonks Tomil meni? Tänään meni varmaan joku 2500. 2500 Lasalla oli. Mä oon sanonut 3200 nyt. 3200. Joo, eli Luke pääsee sit lähteä Leedis huomiseen finaalipäivään. Hyvää huomenta vaan koko YouTuben kansalle. Ja se on nyt 12 tuntia 10K-challengeista takaa. Tulos on rapiat 3K, 3.5-4. Ehkä jotain semmoista, mutta mä laskin, että jos mä tän aamupala vedän naamarin tästä, täällä on eilisiä rönee. Tää on täynnä. Tässä on maitorahka, maitoa ja tämmönen pähkinä myslimiksi. Nää naamariin, niin ollaan vähän rapias 5 tonnissa, eli puolessa välissä on aikakin. No, katsotaan. Koitetaan noin syödä ja sit lähdetään varmaan poikien kanssa kiessiin, kun nekin saa tosta aamupalaa syöty, niin mennään vähän maskuun heittää. Siellä on kyllä... En tiedä näkyyks mitään, mut... Kyllä siellä vähän lunta tulloopi. No, mutta me nähdään. No niin, boys. 12 tuntia on menty haasteessa. Tää reilusti. 15 tuntia menty haasteessa. Tää ei vetää pähkinöitä. Nyt sillä on mulla lasalla kuin 5 tonnia kaloreja. Tää ei ollut on jälkeen 5700. Vähän yli, mä näkyy 6 kiloa rupeaa olemaan tän jälkeen. Tuleeko tästä fribaukista mitään vai painaako maha? Ja yöllä satanut vähän lunta lisää. Joo, ei täällä käy mikään kesä enää. Joo. Birdipussi. Yks väylä pelattu heti saa korkata birdipussi. Ei paha, veliks sen pähkinäpussi jo? Joo. Vaikka se bogipussi? Se tippuja. Oi juma. Huudat se! Come on! Nice! Ui! Oi! Huono! Hyvin meni. Aijaan ton tyyppisiä forenäpyy. Joku sen reenannut tuo etelässä. Pari suli koitettu joskus. Seiko Peikonoinen for birdie. Not today. Yes. Par same. Yeah.
Mene sisään. Menny. Hyvä heti. Taisi kukaan muu pöydipussilla. Sää. Heitä yks. Jaha. Olis syönyt pussini sen tänään. Kaula vapaa. Come on. Hyvä potte. Niin vanhatkin pöydikarit olis uska vielä soodat ja syö jo. Onpa vaikea peli. Epäkova. Se olisi voinut olla ihan hyvä. Niin olisi. Oi. Pöydi. Ja Lauri Suominen with an eagle. Dash eagle! Yes! Uskomaton! Ihan törkeä! Kenet oot saanut noin hyvän kiako? Shout out Tomi Lehton. Ottakaa kanava tilauksen. Ei vakaa. Mä laitan tähän samaan jonoon. Jättää vähän tosiaan. Laitan vaan. Saahan se sakukin putata. Onni onnettomuus. Päkistä löyty. Ilmassa treilu 1000 kaloria. Oi. Tää väijä. Oi. Yes. Oliks birdie? Ei. Par. Lauri for eagle. Tomem for eagle. Mene! Oi! Lauri Suominen. Ai.
Kiässi on nyt saatu päätökseen. Tässä lukee otti vikalla. Kiitos Kiässistä. Kiitos Saku. Mukava pelaa. Entäs koreat? Ne kiinnostaa aina kaikki eniten. Saku. Plus 6. Ui, no ihan ok. Mä plus 1. Joo. Eikö sovi unohtaa miinus 13 heitettyä ennätystä. Tomi Paar. Lukas 6 alla. 2018! World champion! World champion. Texas Monsteri sitten. Ai niin joo, nyt mennään syömään. Let's go! Täällä on nyt tämmönen 2300 kaloria per naama tarjolla. Sen jälkeen alkaa Luukaksella olla jo täynnä melkein. Joo, mitä se oli? 9000 jotain. Lasalla tämän jälkeen 7500. Samoin mulla. Katsotaan saadaks nää tuhottua edes. Syö se saatanan pizza nyt. Jaa, sinne meni 2384 kaloria. Mitäs sulla on tuolla? Siitä jäi iltapalas pikkasen. Ai, Luukas, sä oon vähän keulinut tässä. Nyt jäi puoli pizzaa. Sasallakin on siellä rönnöt. Pistänyt pähkinää ja karkkia suuhun ja pullaan mussuttanut. Nyt sä jäänyt iltapalaksi. Paha. Oho, poikone. Mitäs sä söit? Kynsi. Ei ollut varaa ostaa mitään. No, nyt on ihan hyvin syönyt kynnet. Oh, niin. Koska 2300 kilokalori pizza ei riittänyt, niin 530 kaloria vähän vielä jääkkäriksi tässä. Joo, tää oli luovuttajien pizza. 530. Mulla on tässä 400. Kumpi on parempaa? Tuli auki! Mitä vittu? Ottaa kahvasta kiimaa, niin kyllä se onkaan. Toivotaanko memoriaa? Taas kun pöri. Heitä semmonen kannettavaa. Luukas, mitä näyttää? 50 kaloria puuttuu, niin otetaan se tässä nyt. Juhlan kunnia. Joo. Tultiin Sepon mökkitiluksilla. Kyllä. Moro. Moro, moro. Mitä äijä? Ei mitään. Mulla puuttuisi ehkä joku 8500 kaloria. mukaan tätä. Muutama saunabisse. Joo, muutama. Pari pitkää. Entä Lassi? 975 puuttuu. No niin. Se tulee tässä aika helpoa. Ja mitä, tosta näkyy kellokin takaa, kello on 6:30, 2,5 tuntia aikaa. Veitsillä on tässä nää setit vielä ja sit pari sauna vehnäpisseä, niin se on sillä selvä. Ja eipä kai siis sen kummempaa. Tässä on Brody Smith. Löydäks viimeiset sanat Luukakselta ja oli liian helppo. Joo, ensi kerralla otetaan vähän enempää, että tilatkohan Tomin kanavaa, niin saadaan vaikka 15K tai 20K haaste sitten seuraavaksi. Se voidaan tehdä sun kanavalta. Tsekkaa. No niin, kiitos, moro.